Moi, sopii RTTP tai vai prototypeä. Tämän videon aiheena tulee olemaan monta ilmoitusta samasta videosta. Mä oon saanut viimeisen kahden päivän aikana jonkun verran mun kommenttikenttää siitä kommentteja, että jostakin syystä ihmisillä näkyy niinku, että niinku mä oon parhaimmillaan mukaan upannut 3 kertaa täysin saman videon. Ja mulla on se oikeastaan selitys tai teoria, että miksi näin pääsee tapahtumaan, mutta mä en kuitenkaan tiedä sitä syytä, että miksi nimenomaan YouTube ilmoittaa teille näistä videoista niin monta kertaa. Viimeisen 3 päivän aikana, kuten huomaatte, niin mä oon tehnyt vähän pitempiä videoita, tai ne on oikeastaan ollut vaan pitempiä videoita. Ne on ollut yli 10 minuutin pituisia ja sen takia niin kuin niissä videoissa kestää niin kuin paljon kauemmin jostain syystä niin kuin latautua, varsinkin niin kuin tää laatusysteemi justi. Että jos mä niin kuin lähden itse niin kuin lataamaan tai niin kuin näyttämään teille valmiina täältä niin kuin tällaisen niin kuin video, joka on sanotaan 720p HD 60 fps/läsytilää, ja mä uppaan sen liian nopeasti silleen, että niin kuin YouTube ei kerkeä vielä prosessoida sitä kokonaan, niin se tarkoittaa sitä, että teillä saattaa lukittua ihan täysin niin kuin 480p maksimissaan se laatu, mikä on aivan hirveätä paskaa. Mä en tiedä yhtään mikä siinä on, mutta yli 10 minuutin videossa jotenkin se niinku aika pitenee tosi paljon, että mitä se niinku videon pitää niinku periaatteessa antaa prosessoida, jotta se menee läpi. Ja mä en niinku oikein tajua sitä, että jos sanotaan, että video on 9 minuuttia 50 sekuntia pitkä, niin siinä videossa ei niinku loppupeleissä mene hirveän kauan, siinä ei yleensä mitään ongelmia, mutta heti kun mä hypätään 10 minuutin yli, niin siinä vaiheessa siitä tulee jostain syystä niinku mulla YouTuben kanssa ongelmia justin näiden laatukysymyksen suhteen. Mulla on käynyt mennä aikaisemminkin tälleen, että kun mä oon joskus niinku aikanaan ladannut niinku tällaisia yli 10 minuutin pituisia videoita, niin ihmisillä on tullut tosi paljon sanomista siitä, että laatu on jostain syystä jumissa 480p:ssä, ja se on sen takia, koska YouTube ei kerennyt niin kuin jostain syystä erittäin pitkälläkään ajalla niin kuin jostain syystä jotenkin prosessoimaan sitä videon laatua periaatteessa läpi, ja sen takia se näyttää teille niin paskalta, ja sen takia tästä päästään siihen, että miksi te olette saanut ilmeisesti niitä ilmoituksia tai mistä syystä. Tämä asioiden johdosta, mitä mä sanoin just aikaisemmin, niin mä oon pyrkin nyt, kun mä oon ladannut yli 10 minuutin videoita, niin mä oon pyrkin niin kuin tekemään silleen, että mä lataan ensimmäisenä sen videon yksityisenä itselleni, eli toisaalta se näkyy pelkästään mulle, mutta se ei näy teille ollenkaan. Sen takia, jotta mä pystyn itse mennä katsomaan sen videon niin kuin täysin kokonaan läpi ja odottaa sitä, että milloin sinne tulee niin kuin se vaihtoehto niin kuin laadussa, että milloin se on se, minkä mä haluaisin se olevan. Esimerkiksi ennen video oli 1080p 60fps. Päätin jälleen siis odottaa sitä, että niin kuin se varmasti näkyy kanssa 1080p se laatu, että mä en ole periaatteessa niin kuin turhaan editoinut video sillä laadulla ja kaikkea muuta vastaavaa. Ja sen jälkeen mä huomasin, että mulla alkoi tulemaan sinne jotain ongelmia, mistä mä puhuin kommenttikentässä eilen. Huomasin, että mun editointiohjelma oli eilisen videon tehnyt 2 minuuttia täysin jotain omaa tyhjää. Niin kun se, niin kun video oli jotain 12 minuuttia 40 sekuntia sulleen pitkä, vaikka oikeasti se video oli tarkoitus niin kun olla niin kun jotain 10 minuuttia 40 sekuntia tyylin pitkä. Ja siinä tuli se juttu, että sen takia mun piti alkaa käyttämään niin kun YouTuben leikkaustyökalua sen takia, koska jos mä olisin lähtenyt uudestaan niin kun eksporttaamaan sitä videoa, niin mä en olisi ensinnäkään voinut tietää sitä, että tuleeko sieltä jälleen kerran se niin kun jotenkin maagista tyhjästä esiintynyt musta siihen systeemiin, ja B-asia olisi ollut se, niin kuin, että sillä helvetin editointiohjelmalla kestää tosi kauan rendata pihalle 1080p-laatuisia videoita. Mä eilen huomasin sitten, että siinä olisi 2 minuuttia tyhjää, niin mä olin käyttämään niin kuin, tätä YouTuben omaa leikkaustyökalua, ja mä yritin niin kuin, käyttää sitä useampakin otteeseen silleen, että mä leikkasin nimenomaan siitä sen tyhjän kohan, niin kuin, tyhjän mustan kohan pois, ja aina kun mä painoin, että tallennan muutokset, niin se ilmeisesti antaa siitä teille ilmoituksen, että se video on niin kuin, valmiina katseltavaksi, vaikka se on edelleen yksityisenä. Mä meinaan tein itse tämän jutun, että mä lataan sen ensimmäisenä kerran niin kuin yksityisenä, ja sen jälkeen mä koitin 2 kertaa leikata sitä, ja sen jälkeen mä saisin kokonaan niin kuin esiin mun kanavalle ihan kokonaan. Ja ihmiset sanoi niin kuin sitä, että ne oli saanut niin kuin 5 minuutin sisällä ennen kuin se video oli ilmestynyt 3 kertaa ilmoituksen siitä, että se video on katseltavissa. Ja se yhdistyy aika hyvin siihen, että kun mä lataan sen eka yksityisenä, ja sit mä koitin 2 kertaa leikata sitä YouTuben niin kuin työkalulla, ja mä tallensin muutokset edelleen tosi yksityisenä, niin mä epäilen, että YouTube on antanut teille ilmoitukset niistä kaikista asioista, ja siihen ei ole, niin kuin, mä en keksi mitään järkevää syytä, että minkä takia YouTube antaa teille ilmoituksia siitä, jos mä lataan videon yksityisenä, tai mä muokkaan video silleen, että se on yksityinen YouTuben niin kuin omilla työkaluilla. Puhunut aikaisemminkin siitä, että YouTube on vähän rikki, aika paljonkin rikki, jos totta puhutaan, mutta ilmeisesti ketään YouTubessa ei kiinnosta, mikä asia oikeastaan vittuakaan, että mitä tälle tapahtuu. Sen jälkeen sen sijaan me tehdään joku YouTube-hirousjuttu, että varmasti kaikki ihmiset, jotka vihaa yli kaiken sun kanavaa, pystyy ansaitsemaan itselleen sen saavutuksen, että ne pystyy mäsfläkäämään videoita ilman mitään järkevää syytä. Mutta mä kyllä ymmärrän ihan täysin niin kuin toisaalta sen niin kuin YouTuben kannalta, että se on vaan paljon parempi niin kuin sivuttaa kaikki oikeat ongelmat, mitä täällä YouTubessa on. Ja sen sijaan niin kuin antaa kaikille ihmisille valtaa, ketkä voi tehdä ties kuinka pahoja asioita, niin annetaan ennemmin niille kaikille ihmisille se valta. Ja katsotaan vaan, kuinka YouTube romahtaa niin kuin erittäin nopeasti, jos tämmönen asia tulee toteen jossain vaiheessa, ellei se ole jo käytössä. Ei kuitenkaan mitään pois YouTubelta. YouTube on edelleen täysin loistava platformi,
jos YouTubea olisi, en voisi itsekään tehdä näitä videoita teille katseltavaksi. Mutta mua vaan vituttaa, että YouTubessa on niinku justiin tällaisia asioita. Täällä on paljon enemmänkin oikeastaan niinku ongelmia, mistä mä haluaisin alkaa puhumaan, koska mä oon aiemminkin roastanut YouTubea. Ja silloinkin mä sain tosi paljon kaikkia yksityisviestää kaikkea, että minkä takia sä roastaat YouTubea ja sä en teet sinne videoita, että sun pitäisi olla onnellinen, että tällainen ohjelma on olemassa. Edelleen mä olen onnellinen siitä, että YouTube on olemassa, mutta mä en ole onnellinen vaan siitä, että jos täällä on niinku tällaisia tiettyjä oikeasti näkyviä ongelmia, niin niitä vaan sivuutetaan ja sen sijaan koitetaan koko ajan päivittää jotakin uutta. Eikö me voitaisiin joskus niinku pysähtyä ja korjata ne ongelmat, mitä meillä täällä oikeasti on näkyvissä. Mitään pois YouTubelta. YouTube ei ehkä ole tietoinen tästä asiasta. Ehkä muille ei tapahdu mitään tällaista, esimerkiksi tämä yksityisyyssysteemi, mitä mulle tapahtui. Mutta mulle jäi itselleni tästä vaan tosi iso kysymysmerkki nyt tästä käteen, että voinko mä niinku tästä lähtien edes niinku tyyliin ladata ennakkoon videota. Sanotaan, että mä oon lähdössä viikonlopuksi jonnekin. Ja mä päätän, että okei, mä lataan perjantai, lauantai ja sunnuntai videot etukäteen jo YouTubeen, jotta mä voin niinku muuttaa ne julkiseksi sitten, kun mä oon sillä paikan päällä niinku aina tiettynä päivinä tiettyyn kelloaikaan, jotta te voitte nähdä ne videot. Niin mua alkaa pelottaa se, että saatteko te sitten ilmoitukset, jos mä lataan ne 3 päivän videot etuajassa, että teille tulee niistä ilmoitukset sitten seuraavana, että ne on mukaan katseltavissa, vaikka ne ei oo, koska vaikka se ei olekaan niinku iso ongelma, niin ihmiset tulee totta kai aika multa kysymään, että oot sä poistanut jonkun video, mitä mä en kerran näkeen, kun Suppoksi ilmoitti, antoi mulle ilmoituksen, että sul tuli jotain, joku video tai jotain vastaavaa. Ja kun mäkään voi itse oikein vastata siihen, niin kun mä en tiedä, minkä takia YouTube antaa teille ilmoitukset näistä videoista, mistä teille ei nimenomaan pitäisi tulla niin kuin mitään ilmoituksia, koska ne on yksityisiä ne videot. On kuitenkin semmoinen asia, minkä kanssa meidän täytyy vaan elää. Mä en tiedä tosiaan siis, mistä syystä te saatte siitä ilmoituksia, kun mä teen niin kuin lataa yksityisenä videon, tai jos mä muokkaan video yksityisenä YouTuben niin kuin sisällä. Mutta kuitenkin ilmeisesti tällä hetkellä se on keissi, että te saatte siitä ilmoituksia. Eli toissanottuna, jos te huomaatte, että mulla tulee niin kuin samasta videosta monta ilmoitusta, niin te ei tarvii edes oikeastaan kommentoida, että miksi juuri näin pääsi tapahtumaan, koska todennäköisesti YouTube bugi jotain omia, ja mä en itse tee sitä tarkoituksella, koska uskokaa mua tai älkää, jos mulle kävisi semmonen juttu, että mun täytyy supata 3 kertaa samaa videoa uudestaan, niin se on aivan varma, että mä rakensin siitä vähintään Twitteristä tai jossain vastaavassa livestreamissa tai jossain tällaisella platformilla, mitä mä ikinä käytänkään. Muuten tää video alkaa aika lailla olemaan tässä, mä oon PRTTP, tai vaan prototype, ja nähdään seuraavassa videossa. Moi!